Mikkelsi pelastaa. Ilta. Tässä ollaan jo selvinpää. Sokerit on 5:30. Kello on 8 illalla. Näin. Ilman filtteriä. Uskokaa tai älkää. Sauna lempiää. En mene Laslaimessaunaan. Olen puhdas. Puhdas on sielun eeterissaunaa. Tankataan välillä, kun et tuu syötymään, ei ole mitään. Pari tomaattia. Pari kananmunaa keitettynä. Kahvi on tullut vedettyä. Ehkä 0,5 litraa. Ehkä 10 olutta. Ja mitä sanoit? Ehkä tämän verran viskiä. Ei tässä sen kummempaa. Ja jees. Sokerit on jees. Täytyy vaan syödä, ettei laske liikaa. Mitäs te ihmiset, te oletteko olla baarissa? Rock and roll. Täytyy saada tunnin välein sokeriarvoja. Eikö mä vedin piikki tos? Mitäs ton 3 tuntia sitten, niin huiput on nyt vastetta. Nyt rupeaa yleensä noususuhdanne alkamaan, mutta ei välttämättä. Rupeaa taas alkoholipolttamasta siskiä enemmän. Kyllä en tiedä. Kato, tossa on joku reiska sanoo kiuskiville, mutta sano päivää tänne. Mulla on isompi. Keskisormi. Mihinkään hän tyrkkää? Samaa perseä ikään kuin. Ei ole. Mikä se on? Mikä se on? Kerro. Partapena sata. Vittu, kun mulla olisi tuolla parta. Mä en jaksa kasvattaa enää. Kyllä se hautaaminen kasvaa, jos viittii. Matti, sano jotain. Jotain. Mikä se pillo on? Siinä naapurin tärillä. Nyt jatketaan. Merville. 5/5. Otetaan tästä jännäkommaan. Ei kuvi, jos ollaan hengissä vielä aamulla, yöllä, illalla. Tämä on moro.